Tervetuloa tänne Aviapoliksen koulutuskeskukseen. Täällä sijaitsee Aeropole Flight Trainingin uusi lentosimulaattori. Kyseessä on Diamond DA42 lentokonetta simuloiva niin kutsuttu FMPT2-tason laite. Se on Diamondin valmistama ja edustaa simulaattorin nykypäivää. Eiköhän mennä kurkkaamaan. Puhuttaessa simulaattoreista huulille nousee aina kysymys, miten aidolta se tuntuu. Diamond on ymmärtänyt, että toden tuntuisuus koostuu pienistä yksityiskohdista, ja siksi tämäkin simulaattori on rakennettu oikean lentokoneen runkoon, ja kaikki ohjaamon osat ovat alkuperäisiä lentokoneen osia. Sitten ohjaamo. Yksi asia, mistä minä ja varmasti moni muukin lentäjä pitävät tässä ohjaamossa, on se, että tämä on täysin identtinen Diamondin DA42 lentokoneen kanssa. Tämä tarkoittaa sitä, että kaikki toimenpiteet tehdään täysin samalla tavalla täällä kuin oikeassakin koneessa. Siispä siirtyminen tältä paikalta oikean koneen penkille on äärimmäisen helppoa. Kyseessähän ei siis ole full motion simulaattori, vaan pysyttelemme maan pinnalla. Mutta upean visuaalinsa ja yli 180 asteen näkökentän ansiosta simulaattori antaa hyvin aidon tuntuisen lentokokemuksen. Niin sanottu Force Feedback Systems antaa myös hyvin realistisen tuntuman sauvalle sekä polkimille. Diamond on yrittänyt tehdä siirtymistä yksimoottorista lentokoneesta kaksimoottoriseen mahdollisimman helpoksi. Tästä syystä ohjaamon niin sanottu layoutti on lähes identtinen Diamondin yksimoottorisen koneen kanssa. Oikeastaan ainoa ero on kahdet moottorin lentolaitteet. Käytämmekin konetta myös sellaisten lenteen koulutukseen, joilla ei ole aikaisempaa monimoottorikokemusta. Esimerkiksi perusmittarin lentäminen ja lasiohjaamokoulutus onnistuvat erinomaisesti tällä laitteella. Simulaattorin lentäjille tarjoamme myös mahdollisuuden elämyslentoihin. Yksi merkittävin etu simulaattorissa on kyky simuloida häiriötilanteita. Esimerkiksi moottoripaloa lennolla ei voida harjoitella, mutta simulaattorissa kyllä. Opettaja voi valita lähes kaiken kattavasta häiriötilanteiden listasta kuhunkin tilanteeseen sopivan häiriön. Samalla oppilaalle haastavia asioita voidaan toistaa lukuisia kertoja pienessä ajassa. Kuten mainitsinkin, simulaattori on erittäin hyvä visuaalisen puolesta. Voimme simuloida lähes kaikkia mahdollisia säätilanteita, niin sumua, räntää, vesi- ja lumisadetta. Myös tuuliolosuhteet ja turbulenssi saadaan hyvin realistisesti tuotua esille. Mitä simulaattorimme siis tarjoaa? Yksityislentäjille se tarjoaa loistavan mahdollisuuden harjoitella pakkotilanteita sekä pitää lentotuntumaa yllä talven pimeinä aikoina. Ammattilentäjä puolestaan saa jatkuvuutta ja ripeyttä, kun huonon sään ajat käytetään simulaattorille lennettäviin koulutuksen osiin. Ilmailun harrastaja saa upeita elämyslentoja. Jos kiinnostuit, ota yhteyttä. Tältä erää ei muuta, moi! Aeropole. Take off on an adventure or your dream job.